kuhamikko moro. Kattokaas. Fadang! Koska on ollut pitkän aikaa tarkoitus jo hankkia teidän iloksenne laadukkaampi kamera vanhan kontourin tilalle, niin tässä se nyt on. GoPro Hero 7 Silver. Päästään ihan uudelle vuosituhannelle tai tälle. Ja koska kypärään ei saa kiinnittää, niin sen seurauksena käyttöön otetaan GoPro Chesti. Parempi versio valjaasta. Katsotaanpa miten onnistuu. Jos huomenna päästään ajaa, niin huomenna päästään koekuvaa. Tällainen hippii lopputilipäivän iloksi. Hyvä kamera se oli tämäkin ja kyllä tällä vielä käyttöä on. Tää on ihan toimiva. Tää on tosi raju teko. Tän voi jättää vaikka polulle ja melkein ajaa yli. Ja nyt kun muistan kaikenlaiset ehdotukset näitä filkkoja koskien otetaan kiitollisena vastaan. Jos on jotain kommentoitavaa tai jotain kehotuksia, niin laittakaa ihmeessä vaan kommentteihin tulemaan, niin katsotaan mitä keksitään.